että jos kuka osaa sanat, niin sopii laulaa mukana. Tehdään hiilukuoro. Nyt voisi ajatella sillä lailla, että laitetaan ihan hetkeksi silmät kiinni ja tunnetaan, kuinka lämmin hiekka lämmittää jalkapohjia ja tuonne järven taakse laskee aurinko. Osunut kohdalle näin ihania lauluja, joita mä oon laulanut vuosikymmeniä, mutta aina on yhtä mukava laulaa niitä. Palataan ajassa tuonne 70-luvulle. Tämä seuraava laulu sai silloin uuden nimen, kun oltiin tanssilavalla ja poika nojasi siihen orkesterikorokkeeseen ja huusi minulle, että Katri, laulapa meille nyt se Uunolta palomankka. Ja minä laulin. Takavuorten aamu nousee, päivän uuden luo.
Lalo.